Helsinki Tennispalatsi ja Finkinon elokuvateatteri. Alkamassa on järjestyksessään 29. salibändiliigan kausi. Odottavan aika on pitkä. Me tsekattiin, että mitkä on liigajoukkueiden tunnelmat tässä kohtaa. Aivan järisyttävä fiilis johtuen siitä, että ikä on lähtenyt tuommoinen 25 vuotta pois, kun kausi alkaa nyt, kun näin pitkään ei ole ottanut pelejä pitkään aikaa. Että on ihan järisyttävä fiilis. Mä luulen, että pallo pomppii lavassa, mutta tossu kulkee. Näin, ollaan sen verran hyvässä kunnossa, että katsoo ketä meitä täällä, niin huomaa kumpi on pelaaja ja kumpi on valmentaja. Totta kai me ollaan semmoinen joukkue, semmoinen organisaatio, että aina lähdetään voittamaan ja hakemaan sitä mestaruutta. Et kolmas sija oli vähän vaihtelua. Mitali se on kuitenkin, mutta ei me siihen olla tyytyväisiä, että nyt tietenkin lähdetään sitä kirkastamaan ja menee ihan loppuun asti. Mutta on ne nyt huikeat fiilikset. Et tässä on taas pitkä kesä painettu, että päästään taas näitä pelejä pelaamaan, niin on ne kyllä huikeat. I have waited for this for like one month now, and it's gonna be a good feeling when I step up on the pitch. Ihan kiva alkaa pelaa. Aika lailla se on se homma, mikä tässä vielä sytyttää. Mä lähden sanoa, että joka päivä ne tekeminen. Peli toki voi. Innoissaan on odottavaisin fiiliksen. Pitkään on odotettu taas lauantai-päivää. Ja Tepsi on aina mukava vastustaja. Tämmöinen viharakkaussuhdehan siinä on. Kiva päästä pelaamaan taas sählyä. Oikeastaan voi kiva päästä pelaamaan sählyä. Ei tässä oikein muuta fiiliksiä tällä hetkellä. Puoli vuotta siitä, kun ollaan pelattu tosi pelejä viimeksi, niin alkaa vähän jännittää jo, että kauan tässä sitten alkaa käyntiin. Saatiin uusi halli tuonne Ouluun, niin toivotaan, että saataisiin lisää boostia noihin kotipeleihin. Vähän on ollut pari viimeistä vuotta, niin kuollut tuo oma kotipelitapahtumat ynnä tulokset on ollut kans heikkoja, että jos saataisiin sitä kautta taas lisää boostia siihen Oulun salibändiin. Kyllä sitä on odotettu, että mikäs sen mukavempaa. Kyllä tässä innolla odottaa, että alkaisi pelityöt. Aika pitkä kesä ollut ja paljon on tehty töitä. Yeah, it's great that it finally starts. We have been working and running and all the physics stuff and the pre-season games and now finally starts. It's really exciting. Pelaajilta kysyttiin myöskin sitä, että kuka on alkavan kauden kometta. Juseliuksen Marko, meidän uusi pakki, nuori jätkä ja erittäin taitavainen puolustajaksi, tosi pehmeät kädet ja hyvä laukaus. Omistani tuon Jesperi Lindforsi, mä oon vähän sitä mieltä, että parempi jätkä kuin joku, joka saattaa kisoissakin olla, mutta taitaa tulla vähän nopeasti. Pelaajasta ei tarvitse hirveästi miettiä, etteikö se ole toi Pesu Eino. No, omasta joukkueesta mä heittäisin Janne Hyvösen. I have to say Kohonen, Mikko. No, somewhere, I don't know the name. Pelaajista nyt ei oikeastaan, ei mitään haju. When I say SPV, I think Koski is at the moment the best player in the Finnish league. No kyllä mä nostaisin meidän joukkueesta niin Niemelä Pete ja Lindgrenin Jukka uusvanha pelaaja, niin varmasti tulee vakuuttamaan. Nostaa omasta joukkueesta tällainen kuin Juuso Aliin. Pieni mies on, mutta väkevää työskentelyä puolustuspäässä ja rämärikin lähtee. Pitää ottaa omasta joukkueesta keskitulon Kalle. Tulee yllättämään. Perttu Koljonen LASPista tuli meille ja varmasti tekee läpimurron tänä vuonna. Äkkiseltä tulee meidän jengistä mieleen Nuutisen Eero. Mä epäilen, että semmonen kuin Jukiz, eli Jukka-Pekka Peltoarvo meiltä Pohjanmaalta Seinäjoelta, niin se tulee jättää aika näyttävän jäljen. Jätti jo viime viikon loppunakin moneen eri otteeseen. Jos oletetaan, että jokainen paikalla ollut joukkue taistelee mestaruudesta tosissaan, niin seuraavassa he nimeävät finaalivastustajan kevään karkeloihin. En tiedä, mikä olisi upeampaa, kun pelata paikallispeilinä klassikkia vastaan finaalisarjan. Totakin on itsellä tuo Oilersi tuohon pistänyt silippuun. Tuosta varmaan erä olisi erittäin kiva kohdata finaaleissa. Siellä on paljon tuttuja jätkiä ja niitä vasta ollaan jotkut finaalista tuossa väännettykin ja muuten, niin saisi vähän semmoista paikallistaistoa siihen. Et se olisi erittäin mielenkiintoinen. Oilers. SPV, I think. No sanoisin, että klassik tulee olemaan sen näkökulmasta, että meitä vasta sitten finaaleissa pelaa. No eiköhän sekin ole se derby sitten, että Oilers siellä. Paljon on tällä kaudella kyllä sellaisia potentiaalisia kovia, mutta sanotaan, että Oilers. Jos saisi valita, niin totta kai mä ottaisin Rauma Salva. Mä uskon, että Oilers on vahvalla tällä kaudella.
kyllähän se olisi klassikki ottamasta. It will be SSV in the end. Mä uskoisin, että toi me avaus vasta tämä klassik voi olla aika kova tänä vuonna. Viime vuoden unelma finaalista, mitä elin koko ajan, joka sitten ei toteutunut, oli pelasi Happeita vastaan finaalissa. Me voitettiin, lauloin mestaruusjuhlissa. Nyt me ei pelattu finaaleissa, Happea voitti, mutta silti lauloin mestaruusjuhlissa. Eli nyt homman nimi on se, että otetaan se SPV ja Happea ja laulan kävi niin tai näin.